No niin, tervetuloa seuraamaan meikäläisen setuppi-esittelyä. Käydään vähän läpi millaisella raudalla meikäläinen täällä operoi. Ja ajattelin tämmöisen tehdä ihan sen takia, kun on tässä justiinsa muutto tulossa. Ja sitten kun on uuteen paikkaan muutettu, niin todennäköisesti setuppi tulee myös muuttumaan jonkun verran. Joten sitten voi tehdä uuden pätkän, kun on niin sanotusti valmis setuppi. Ja lähdetään ihan täältä, mitä multa pöydältä löytyy. Eli pöytä on joku Ikean vanha pöytä, pitäisi vaihtaa. Jos on suositella jotain fiksuja pöytiä, niin mieluiten isompia kuin tää. Otetaan ihmeessä suosituksia vastaan. Sitten multa löytyy 2 näyttöä. 144 Hz Predator, oiskohan ollut 27 tuumaa. Tai vanha päänäyttö. Ja sitten viime vuonna jostain joulualesta tai jostain tuli hommattu tämmönen olisikohan toi AOCn Ultra Gear-malliston 180 Hz niin sanotusti 2K-näyttö. Mikähän se resoluutio nyt sitten on? 2000 kertaa 1440p. On kyllä tosi paljon tykännyt ainakin tästä nykyisestä setupista. Sitten on vanha Logitechin webkamera ja näytöt on tämmöisellä AOCn näyttötelineellä, mikä on parattu tuolta pöydästä lävitse ja noita saa säädettyä jäykkyyksiä ja muita. Sitten mikrofonina löytyy tämmönen Streamlifyn joku halpa pöytämikki. Pitäisi vaihtaa laadukkaampaan. Mä en oo saanut tästä omalle puheelle laitettua hyviä ääniasetuksia. Toki semmosetkin vois opetella tekemään. Se on tuolta telineestä kiinni. Sitten hiirenä mulla on tämmönen X-Certifyn, oiskohan M4 wireless. Se on ollut kyllä hyvä hiiri. Ainoa miinus, mikä pitää keksiä tästä, on nämä aukot. Että noihan kerää kaiken näköistä mujua ja pölyä ja muuta. Mä vaihoin tähän akun ehkä 1,5 kuukautta sitten. Ja silloin mä oon tän niinku kylvettänyt koko hiiren kuorineen päivineen pesussa. Tietysti sisäosat otettu pois sitä ennen, mutta se on aika nopeasti menee kyllä tommoseksi mujuseksi tuo. Näppäimistöllä mulla on tämmönen SteelSeriexen Apex 3 TKL. Ja multa löytyy kyllä Apex 7. Siinä on niin jäätävän kova se mekaaniset kytkimet, että pitää jäätävää meteliä, en oo niin välittänyt. Saa nähdä vaihtaisiko, siinä on parempi tuntuma kyllä kuin tässä. Kun tässä ei ole muistaakseni mekaanisia, ne oli jotkut en tiedä mitkä, jotkut haptiset jotain. Joku hybridi, en mä muista. Se on ollut ihan ok näppäimistö. Ja näähän makaa tämmösen Corsairin ison hiirimaton päällä, varmaan 10 vuotta vanha. Ja kuulokkeina mulla on Beyerdynamicin 80 ohmiset DT770 Prot. Ja näihin mä oon vaihtanut, oiskohan Wicked Cushions valmistaja, niin heidän nuo kupit. Niissä on joku semmonen viilentävä geelisysteemi sisällä. Ne on ollut todella mukavat. Paljon paremmat kuin alkuperäiset Lashback-geet. Tuolina mulla on kaikkien content creatoreiden vittu suosima Secret Labi. Toki tästä on joutunut ihan itse maksamaan. En muista mallia. Tää on hyvä tehdä tämmöstä esittelyvideoa eikä vittu muista, että mitä edes omistaa. Tää oli joku tämmönen lolikuosilla oleva tuoli. Itse tykkäsin tästä kuvasta, mikä täällä on. Et sen takia, että loliahan en oo pelannut sitten taas varmaan 10 vuoteen. Enkä kyllä ala pelaamaan. Ja mulla kun ei oo verhoja enää, tuolta tulee aurinko läpi, niin ei oo mennyt amis hukkaan tässä. Joo. Kukaan ei kysynyt, mutta kaikki aina on kiinnostuneita myllystä, joten kotelona Bitphoenixin
Miditornikotelo. Näitä ei muistaakseni enää saa mistään. Otetaan toi lasi pois tosta, niin näkee paremmin. Ei tule heijastuksia. Prosessorina Ryzen 9800 X3D. Voimaahan siitä kyllä löytyy. Ja rameina on 232 gigasta Furia, muistaakseni. Mä laitan kaikista näistä tohon kuvat kuitenkin näytölle, mitä mulla on täällä. Koska mä puhun täällä ihan puuta heinää. Sitten mulla on Cooler Masterin 240 millinen AIO. Mulla on vähän hauska ratkaisu tähän mun tuuletin hommaan. Kuten huomataan, niin tää on vakiotuuletin. Ja tää on tämmönen slimmituuletin tässä vieressä. Koska tuolla oleva toi tila ramien ja tuulettimen välissä on aika pieni. Niin sinne ei normituuletin mahu, ei mitenkään. Mulla löytyy tuulettimet katosta. Puhaltaa ilmaa ylöspäin. Yksi tuuletin tässä takana puhaltaa ilmaa ulospäin. Ja 3 tuuletinta edessä. Yksi 140 millinen noktua tuolla välissä, kun on jäänyt yli, niin imee ilmaa sisälle. Näytön ohjaamina mulla on ensimmäisen genin 4070 Ti. Voin sanoa, että tällä setupilla niin se jää kyllä jalkoihin tossa. Sanotaanko näin, että ei ole kyllä niin kuin kaikki pelit pyörii oikeasti just niin kuin pitääkin. Joissain paikoissa kaipaamaan ehkä vähän enemmän tietyllä tavalla. Täytyy myös ymmärtää, että on tää loppujen lopuksi aika high-end, niin ei pidä valittaa. 99% kaikesta niin menee kyllä oikein nätisti. Ja sitten se on aina se 1%, mikä jää harmittaa, ettei niinku johonkin kaipaisi jotain vähän enempi. Virtalähteenä Corsairin SM850X. Pelittänyt oikein hyvin. Täältä saa manuaalisesti säädettyä tuuletin nopeutta. Muuta löytyy täältä vielä 2 M2 Teranen ja 2 Teranen. Yksi 8 gigan HDD, mihin tulee kaikki nauhoitukset. Ja sitten SSD. Joku vanha SSD, mikä on tai vanhasta setupista vaan tungettu tänne. Mut tämmönen oli tää mun setuppi. Tehdään sitten päivitetympi versio tuolta uudesta kodista, kun setuppi saadaan valmiiksi, joskus varmaan 10 vuoden sisällä. Kiva kun katsoit videon, niin palataan ensi videossa. Se on moi.